Sulla on tarkka aikataulu. Taisi olla ihan justi. Kello voisi laittaa. Tämä oli jäätelötilanne tänään päivänä. Joo, meni ihan hyvä. Joo, täällä kova. Just tultiin. Joo, jo kiinni. Ilta tuutti. Siellä on terve. Otetaanpa lakritti. Onko sulla hunajaa? Hunajaa on se. Alkaa. Joo. Oikeastaan kohdalla. Joo. Onko ne Sallisen vai kenen? Tämä on Jari Sallisen ja tämä on Päijä Mantis. Otetaan Sallista, kun sehän on tästä lähellä. Joo.